Sari tässä terve! Tämän videon nimi on Tanssin 6 vuosikymmentä. Ja nimensä mukaisesti se kertoo mun tanssin 6 vuosikymmenestä. Tanssi on ollut elämäni rytmi, sävel ja sydämeni kieli niin kauan kuin muistan. Kun nyt täytän 60, näen taaksepäin katsoessani elämän vaiheiden sarjan, jossa jokaisella vuosikymmenellä on ollut oma tanssinsa, oma rytminsä, oma tarinansa. 0–10 vuotta. Ensiaskeleet ja Abban taikaan. Lapsuuden olohuoneessa vinylilevy pyöri ja Abban Waterloo täytti huoneen. Minä ja ystäväni olimme Frida ja Agnetha. Meillä oli oma koreografiamme ja jokainen askel oli tärkeä, jokainen pyörähdys suuri show. Siitä se alkoi. Tanssin ilo, joka ei koskaan sammunut. 10–20 vuotta. Diskoilun kulta-aikaa. Koulun ja sittemmin raflojen diskot, kirkkaat valot ja kasarin glitter. Se oli aikakausi, jolloin tanssilattia oli maailma ja diskomusiikki sai sydämen sykkimään valojen tahtiin. Tanssi toi ystävät yhteen ja tanssista tuli vapauden tunne ja itseilmaisun kieli. 20–30 vuotta. Diskoilua ja itämaista lumoa. Diskoilu jatkui vielä tällekin vuosikymmenelle. Vielä coolimpana, ysäriväreissä ja rytmeissä sekä napapaidassa. Lähes 30-vuotiaana löysin itämaisen tanssin. Sen pehmeät liikkeet ja naisellinen voima hurmasivat minut täysin. 30–40 vuotta. Bailatinon kipinöitä ja ohjaajan askeleita. Itämainen tanssi vaihtui bailatinoon ja sen pyörteissä kohtasin Martin. Hän toi elämääni aivan uudenlaista tanssia, lavatanssien maailman ja paritanssin yhteisen rytmin. Ja siitä rytmistä tuli myös yhteinen elämämme. Bailatinon ja kilpatanssin myötä löysin myös tien tanssin ohjaajaksi. Se tunne, kun lattarit soi ja ihmiset liikkuivat ohjauksessani, se oli huikeaa energiaa. 40–50 vuotta. Samban loisto ja värit ja salsan ihanuus. Sitten tuli sambik ja samba. Brasilian rytmit, värikkäät puvut, ilon ja elämän hehku. Perustin esiintyvän ryhmän ja Kajani sai osansa karnevaalitunnelmasta ja samban sykähdyttävästä energiasta. Sambaakin rakkaampi tanssi oli ja on yhä salsa. Soolona, parina ja varsinkin ruedassa. Tämä vuosikymmen oli vauhdikas, riehakas ja upea. Todellista elämän juhlaa. 50–60 vuotta eli tämä viimeisin vuosikymmen. Liikkeen vapaus ja luovuus. Sambailua ja salsailua jatkui esiintymisten ja ohjaamisten myötä. Tanssit näkyivät ja kuuluivat myös työpaikallani, sekä taukojumpan muodossa että jäteneuvonnassa. Viime vuosina tanssista on tullut hiljaisempaa ja sisäisempää. Samban rytmit ovat vaihtuneet luovaan liikkeeseen, tanssiin, joka syntyy hetkessä ja tunteesta. Luova tanssi on vapautta. Siinä keho saa liikkua juuri niin kuin haluaa, ilman muotoja, ilman sääntöjä. Se on tanssia sielusta käsin. Tässä hetkessä kehärummun kutsu. Viimeisen vuoden aikana mukaan on tullut kehärummun rummutus. Sen rytmi vie liikkeeseen, liike tanssiin ja tanssi takaisin sydämen äärelle. Tanssi on minulle yhä tapa elää ja olla yhteydessä johonkin suurempaan. Tanssia voi aina, vaikka vain yhdellä kehon osalla. Jos jalka ei nouse, voi tanssia rintakehällä tai sormen päällä. Tärkeintä on läsnäolo ja se, että sydän liikkuu mukaan.
Olen kiitollinen tanssille. Se on kuljettanut minut lapsuuden olohuoneesta tähän hetkeen, elämän jokaiseen vaiheeseen, rytmi rytmiltä, askel askelilta. Kiitos. Vuosikymmentä tanssia ja vielä monta eessä. Kiitos kun olit mukana jakamassa mun uutta tanssin vuosikymmentä. Moi moi!